Salo, tervetuloa ensimmäistä kertaa KK-päävalmentajana kameran eteen tässä suhteessa ja myös ennakkohaastatteluun. Kiitoksia. Mitä sulle kuuluu ja joukkueelle ylipäänsä nyt, kun mennään ensimmäistä viikkoa? No ihan kaikin puoli hyvää, että ollaan saatu hyvä startti. Ja kyllä tässä on itsekin, no niin tietyllä lailla on odottanut tätä ja innokkaana ollaan painettu. Ja mikä hienointa, niin myös pelaajilla on ollut kova into. Ja se on tietysti normaalia, että ekaa viikkoa mennään ja eletään kuheruskuukautta. Ja, mutta siis silti niin kuin tekeminen on ollut päivästä yksi lähtien niin kuin hyvää ja just sitä niin kuin tietyllä lailla pienistä arvoista jo vähän puhuttiinkin heti siinä. Niin ne on niin kuin näkynyt tässä meidän harjoittelussa, mutta samaan aikaan ollaan pystytty olemaan rentona ja pitää hauskaa. Se on hyvä. Ehkä se hymy sitten hyytyy. Tai toivottavasti ei. No toivottavasti ei. Ja niin kuin tietyissä hetkissä, kun mennään tietysti pelaamaan ja ollaan jäällä ja harjoitellaan, niin se hymy tietyllä lailla hyytyy, mutta silti se pieni pilke silmäkunnossa saa olla. Pitää olla, kyllä. Jos sun pitäisi kuvailla itseäsi valmentajana, niin millainen valmentajana sinä oot ja millaisena sinut tullaan KK:sta tällä kaudella näkemään? No kyllä mä niin kuin tietysti tämä kannattaisi ennemmin kysyä pelaajilta, mutta siis aika keskusteleva kumminkin. Tiettyihin asioihin tosi vaativa, just niin kuin, että niin kuin tuohon meidän pelaamiseen ja on tiettyjä asioita, niin kuin, mitä kaikkien pitää todellakin noudattaa. Ja sitten samaan aikaan pystyn niin kuin olemaan, siis sillä näkeen sieltä sisältä, että jos siinä pelaajalla on tarkoitus tehdä hyvä ja se on joukkueen etua silti, vaikka ei se onnistukaan, sitä tulee huonoa, niin niitäkin sallitaan. Mutta sitten on, sit on niin kuin tietty jämäkkyys siihen niin kuin meidän pelikuriin, meidän pelaamiseen ja tuo harjoittelu. Siellä on niin kova vaatimus tässä, mutta osaan olla myös sit rentoja, myös keskustella ja kuunnella pelaajia. Kyllä, kyllä. Omatoiminen jakso takana tällä viikolla joukkue tosissaan aloittanut. Mitä joukko on sillä omatoimin jaksolla tehnyt? No, harjoitellut niin pirun kovaa. Että Aho-Jukka teki jokaiselle niin kuin henkilökohtaisen ohjelman ja mentiin sit niin kuin sen mukaan, mitä kukin pelaaja tarvitsee. Oltiin tehty silloin keväällä ne testit sen mukaan sitten ja sitten käytiin henkilökohtaisia keskusteluita pelaajien kanssa ja sitä kautta sitten muokkaantui se, että mitä kukin pelaaja tarvitsee omatoimin jaksolla, niin niitä asioita he on pyrkineet niin kuin sitten kehittämään ja testejä ollaan tehty jo vähän tällä viikolla, vielä ensi viikolla meillä on yksi testi jäljellä, että tällä hetkellä ei ole vielä ihan syvällisesti päästy katsoa niitä, mutta näyttää niin kuin erittäin hyvältä. Se kuulostaa hyvältä. Maanantaina joukkueessa palas tosi toimii, niin mitä tällä viikolla on nyt tehty? Just sanoit, että tuossa testejä on tällä viikolla vähän jo tehtykin, mutta miten tämä ensimmäinen viikko käytännössä rakentuu, koska ensimmäiset pelit kuitenkin jo huomenna? No joo, se tietyllä lailla muokkaa sitä, että ollaan niin kuin eka päivä tietysti meni niin kuin tuntumaan ja haettiin linjoja ja semmoista, mutta sitten tokasta päivästä lähti jo heti mentiin vähän niin kuin ruvettiin käymään pelaamista läpi ja tiettyjä lainalaisuuksia siellä ja et ei ole kyllä koko pelikirjaa todellakaan ahmittu tähän, mutta semmoiset perusasiat, tietyt, mitkä meidän pelaamissa pitää näkyä heti alusta saakka, ja, niin niitä ollaan käyty ja viisikkoharjoittelua ollaan nyt yllättävänkin paljon jopa jo tähän viikkoon. Ja, sitä kautta niin kun ollaan jollain tavoin valmiita huomenna, kun kiekko tipahtaa jää. Kyllä, tosissaan ekat matsit tosi nopeasti, pitsiturnaus aina jääkiekkoaikataulussa sen ensimmäisen viikon perjantaina. Niin millä ajatuksilla sinne pitsiin nyt lähdetään? Se tulee oikeasti tosi nopeasti. No se tulee. Mutta se tulee ehkä kaikille. No joo, just näin. Ja eikä se niinku hieno turnaus, että itse en ole ollut ikinä paikan päällä tullut vaan. Ja hieno, että pääsee yleisöönkin nyt, mitä on kuullut. Niin siinä puolella. Ei, totta kai me halutaan jo siellä niin kun lähteä pureutumaan niihin asioihin, että millaista jääkiekkoa me halutaan pelata. Ja näitä asioita lähtee vaaliin pelaamissa. Ja samaan aikaan niin kun on lyhyitä pelejä. Niin, että semmoinen energinen näkyy meidän pelaamisessa alusta saakka. Ja ne on kumminkin jääkiekko-ottelut, ne on valmistavia kauteja, että ei niitä pidä väheksyä. Just näin. Siellä tosissaan KK:lla vastassa ässät kello 12.30 ja 15 Lukko. Oletteko te yhtään ehtinyt miettiä vastustajaa vai oletteko te mennyt vaan sillä omalla tekemisellä? Ei. Ja voin sanoa, että ei tullakaan miettiä, että kyllä se on ihan omassa tekemisessä. Että ei tulla vastustajasta kyllä puhua. Puhuu niin kuin näissä peleissä yhtään. Että kyllä meillä riittää ihan tarpeeksi tekemistä, että me saadaan omaa sapluunaa vähän parempaa. Ja se riittää sitten, mihin se riittää. Toivotaan joka tapauksessa hyviä matseja sieltä. Kyllä, sitä toivotaan. Kyllä. KK-kannattajiakin joku määrä siellä on ihan varmasti, joten ehkä voitte oranssimustaa väriä sieltä tosissaan bongata. Mutta kiitos haastattelusta ja tsemppiä sieltä pitsiin ja nimenomaan siihenkin, että sulla ensimmäinen nyt sitten KK on leivissä ja penkin päässä. Kiitoksia paljon.